Nyt pitää sulla. Jalka. Tintti tai jalka. Saadaanko mä vähän keskemmällä? Ei mennä tonne ihan rantaan. Se haavin vartiossa se lähellä. Se piti siimaa. Tää? Piti paljon siimaa kun niin näin. Tilanne. Voi olla, että oli vähän isompi tintti, ei niinku pahas on. Ei hyppää, ei hypännyt. Yhden kerran hyppäs. Hyppäs, mä en näin sen, tuo on ihan vasta rannalla. No, mä en nähnyt kunnon. Hintti se ei ollut aina. Jaa, se on hintti kotona. Kirkas se oli. Kumma, että ottaa aina tähän samaan. Ei toi oo sama. On. Ei musta. Ei oo sama. Ei, se on se. Se oli välivappu. Niin ja takavappu. Tää on se uusi vihreä se. Anna laulaa. Kalakka. Ei kun siinä on toinen kala mikä tuo. Oli. Oli. Ai tämä kala on. Jos se oli se mikä eka hyppäsi. Joo, kun pitää katsoa se hyppäsi tuolla takareunassa. Mun mielestä se oli kans tinttiä isompi. Mistä näistä tietää, kuvaaks nää lasit vai ei? Ei voi olla varma, mutta vähän sitten siinä on se valo vilkkuu siellä. Siinä pitää niinku vilkkuu. Vilkkuu. Joo, vilkkuu. Tulee venettä kohin, niin toivot tuonne päin. Saat se kalaa tonne virran. Joo. Miten kaukana se on tuo? Mä yritän vetää jo nyt tonne rantaan. Joo, sinne Norjan rantaan päin. Se on aika lähellä. Kyllä on tasaisella liikkeellä, mutta ei. Kyllä tuon selällä. Onko paras tilanne, kun se saa? Se on jalka. Kyllä muitakin nyt kuin tittejä, se on ihan kiinni. On. Hieno kala. Vittu se vetää väkisen meidän ja rannan väliin. Mennään matalaa sitten. Tää sillä tässä. Tää on varmaan koukata tuossa. Onko edes jalka vai onko isompi? Tuolla on talo. Takajalka. Kyllä aika hyvä suunta. Niin ja tulee venettä kohti suoraan. Päästään kohta. Nyt tulee taas. Vittu ne haluu tänne rantaan väkisin. Mene keula alas. Tää? Siellä se pyörii. Se voi olla muuten lohi. Nyt ei olla kaukana. Aika hyvin. Nyt on ollut tulee alkuun. Päästään sakalaan sen villan läpi. Vittu ettei me airaa. Jarruta sillä toisella. Ei kun mä... Menee vene alle. Alle.
Jalka. Miss? Nyt on kyllä, että Joo. nyt saa oikein. Joo. Sano ku... Ihan kato pohjaa. Niin joo. Nyt pitää ekaa kerran siitä. Varmaan 5-6. Niin joo. Laittaa haavilla tuolla. Joo, mä otan haavi. Ei tuu koukun reikä. Se ottaa vielä yhdellä. Joo. Hyvin on siinä. Joo. Se lähtee sitten vielä kerran. Ei lähde. Nyt tulee se. Yes. Jätkä rupes Se on jo niin semmonen homma. Ei muuten tipsiä oo pyyssä. Ei. No tää pyyssä, mutta ei saa sitäkään mukaan. Rykkelee. Onko moikalla? Onko ottaa punta? Veikkaa, että se on kuule se on seiskan paikkaa. Onko perro siinä? On. Se on se uusi perro, mikä mä just laitoin. Ja vihreässä. Niin, kirkas vihreä tumma. Nyt on lähellä lohiluokan kala. Olisiko just puhuttiin yhdeksi? Mä sanottiin, että ei saisi olla Nähän se määrin, ettei saisi olla. Niin. Ja kun mä en halunnut. Niin sä et halunnut. Mä tilasin, että puhuttiin. On koukku ihan solmu. Vittu narahti hienosti. Kyllä huomasi heti, että ei ollut. Ei nosta heti. Ei. Onko sulla puntari tässä? Muualle noin soppusa tulossa. Se puntari pitää ensin laittaa päälle ja Se on päällä. osuu haaviin. Ei se vaikuta. 6,5. 6,30. 6,30. Jalka. Tää. Se oli jo todella hyvä. Se on sitä, mitä lähdettiin pyytämään. Mitä? Ja istumaan. Se oli tää ranta. Miten nää saa sammutettua? Tästä.